Eräässä lehdessä oli taannoin palsta, miten armo kirkastui. Eri ihmiset saivat kertoa tuolla palstalla siitä, miten olivat kohdanneet Jumalan rakkauden, vapauttavan uskon, armon. Vanhan lauluni, krusifiksin juurella, syntytarinan vuoksi, omakin kokemukseni päätyi tuolle palstalle. Tuo laulu liittyy nimenomaan tuohon oivallukseen, armon kokemiseen. Pienestä pitäen olen ollut uskovainen, mitä sitten tuolla sanalla eri ihmiset tarkoittavatkaan. Lapsesta alkaen luulin, että kun pyrkii olemaan kiltti ja kuuliainen, pyhiä asioitaan sydämessä hiljaisesti kunnioittava, silloin on kaikki hyvin. Nuorena tuo pyrkimys täydentyi yritykseksi olla mielipiteissään aina oikeassa ja monesti piti väitellä toisten kanssa ja olla mielestään riittävän hyvä. Rippikoulun jälkeen tutustuin moniin eri kirkkojen ja yhteisöjen uskovaisiin ja riittämättömyyden tunne alkoi puristaa sieluani kaikkialta. Alkoi tuntua siltä, että kaikilla on erilaiset omat säädökset ja Raamatun tulkinnat ja itse koin nuo uskonnollisten suoritusten maailmat täysin ulkokohtaisina ja itselleni vieraina. Mutta kun keskenkasvuinen ihminen ei halua tulla hylätyksi, tuomituksi eikä leimatuksi, opin olemaan mielinkielin eri tavalla ajattelevien nuorten kanssa, ennen pitkää tuo asetelma kävi kestämättömäksi. Rupesin karttamaan kaikkia paikkoja, missä koin, että ihmistä vain mittaillaan ja yritetään pakottaa tietynlaiseen muottiin. Koko kuvitelmani omasta uskovaisuudestani ja hurskaudestani ajautui konkurssiin. En ole riittävän hyvä. En varmaankaan ajattele niin kuin pitäisi. Elämäntapanikin tuomitsevat minut. Sitten tuli evankeliumijuhlat 1981. Reijo Arkkila sanoi puheessaan, sinä, joka tunnet itsesi kelvottomaksi, syntiseksi, Jumalalle kelpaamattomaksi, tuomituksi ja kadotetuksi, niin se on aivan totta. Sitä sinä olet. Mutta juuri tuollaisen syntisen ihmisen tähden Kristus kuoli ristillä, sovittaen kaikki rikkomukset ja pelastaen sinut tuomiosta ja kadotuksesta, tehden sen kaiken, mitä itse et voi. Tuossa hetkessä 1981 evankeliumijuhlilla jotakin ratkaisevaa kirkastui. Kyse ei olekaan minun uskonnollisesta yrittämisestäni, vaan kertakaikkisen täydellisen Kristuksen pelastustyön vastaanottamisesta ja siihen turvautumisesta. Paavali kutsuu itseään ja työkavereitaan evankelistoja Jumalan työtovereiksi. Hän kehottaa uskovaisia olemaan uskollisia palvelustehtävässään. Nykyisin kun kuulen joidenkin kirkon työntekijöiden vertaavan itseään Jumalan työtovereiksi, nousen kyllä takajaloilleni. En ikipäivänä tohtisi ylentää itseäni Jumalan työtoveriksi. Muistan Jeesuksen omat sanat. Kun te olette tehneet kaiken, mitä teidän tuleekin tehdä, sanokaa, me olemme vain arvottomia palvelijoita ja teimme vain sen, mitä olimme velvolliset tekemään. Pappina työssä tuli tehtyä kaiken omistautuneen lisäksi paljon tyhmyyksiä, jopa vääryyksiä. Ihan kaikesta ei helposti rauhaakaan ole saanut. Mietin jopa niin, että olivatko parhaiksi kuvittelemani asiat nekin vain itsekkyyttä.
mutta lopulta vain Jumala tietää ja tutkii sydämet. Eläkkeelle jäätyäni sydämessä soivat kysymykset. Missä he ovat nyt, minun seurakuntalaiseni? Miten heidän on käynyt? Kantaako heitä mikään, mitä julistin tai pappina tein? Jäljelle jää vastaus. En minä omasta tahdostani tai omana unelmanani tähän papin työhön lähtenyt. Jumala kutsui ja kuljetti ja johdatti. Kaipa hän myös saa oman työni siunattua valtakuntansa hyväksi. Itse jään täysin armon varaan. Te olette maailman valo. Niin loistakoon teidänkin valonne ihmisille, jotta he näkisivät teidän hyvät tekonne ja ylistäisivät Isäänne, joka on taivaissa. Kiitos, rakas taivaallinen Isä, että Jeesus on tehnyt sen, mitä me emme pystyneet tekemään. Kiitos Kristuksen ristin työstä, hänen kertakaikkisesta pelastustyöstään. Auta meitä pitämään koko elämämme ajan siitä toivosta kiinni, jonka olemme Jeesuksen kuolemassa ja ylösnousemuksessa saaneet. Aamen. Soi riemu virsi taivaan.